Henri tässä terve. Tehdään teillä autoesittely tämmöisestä uudesta Ford Ranger 23-mallisesta autosta, vaikka ei enää ole automyyjänä. Tämmönen uusi Rangeri maksaa 66 000 kevytkuorma-auton 5-paikkaisen ja 90 000 sit jos haluaa henkilöauton. Tää Suomen verotus on kyllä mukava asia. Sisusta tämmöisen Rangerissa on muuttunut kyllä edukseen verrattuna vanhempaa korimalliin sitten. Ja tää on tosiaan ihan pakasta revitty auto, että täällä nyt palaa vielä kaikki mittaristovalot ja tosiaan näyttö on kasvanut huomattavasti ja täältä löytyy nelivedokytkin myöskin sitten. Takapenkillä on ihan hyvät tilat kahdelle ja kyllä siellä kolmaskin keskelle sit mahtuu. Lava näyttää tällaiselta ja sitten näissä on tosiaan erikoisuus, että täältä löytyy 230 virran ulostulo ja 12 volttia. Konehuoneesta löytyy 205 heppainen dieselmoottori sitten tässä mallissa. Ja Wildtrakista tuli 18-tuumaiset aluvanteet sitten.